puuroksi. Hömpsäätätte, nostatte ja laskettaan puuroksi. Tähän tuota alapuolelta lämmittää. Tästä kannattaa alapuolelta lämmittää. Tuo pelti kokonaan, että tuota alakautta kimmokkeella. Elikkä nyt siinä tehdään se sokerihuure siihen. Niin, nyt tää nostetaan tää puuroksi ja sitten se lasketaan. Nostetaan, siihen lisätään tarpeen mukaan lisää puuroksia. Ja tää suojaa nyt pannaan vähän sinnekin, missä ei tarvita. Ja suojataan noin reunat ainakin ja noin heikot kohdat, että se ei sulla toi metalli. Se suojaa sitä. Puuroksi suojaa sitä. Tuota ainetta myös sitten sulamiselta ja palaamiselta. Sen lisäksi, että se on juoksutettu. Eli juottaessa tarvitaan juoksutettu ja puuroksi on siinä kaikkein paras, mistä näin puuroksi. Ja sitten juotus palattaa tikku. Ja nyt tuolla siinä on ainakin puuroksia ihan tarpeeksi, että on laskettava, niin ainakin suojaosa on hyvä. Vähän liikaakin. Kyllä tuossa näkyy tuo lanka oikein hyvin. Lasketaan se puuroksi nyt hyvin harkiten alas, että ei saman tien pohjata tuota levyn pintaa, kun se kuitenkin vähän palaa. Näette, että tuolla jossakin kohtaa sitä puuroksia ei ole. Se on kuplinut sieltä kiennut pois. Nyt se rupeaa olemaan semmoista lasimaista